Tässä Miika Pokemon kouluttaja 95, hyvää iltaa. Tässä näytän teille kahden Groudonin välisen ottelun. Jännä, eikö? Scratchi tulee sitten kuvioihin. Piraattina vastaan jättiläis-Groudon. Ootteks te nyt tällaista ottelua koskaan? Minun itse ainakaan. En oo itse ikinä. Vattuu. No. Voi padelma, mä hävisin. No. Tässä oli video tällä kertaa. Jos piditte, painakaa tykkäysnappia. Kommentoikaa, mitä mieltä olitte ottelusta. Ja minkälainen oli tämä niin kuin tää Groudonin välinen ottelu? Oliko mielenkiintoinen? Vai oliko siinä jotain kiinnostavaa? Kommentoi ja laita kommenttikenttään. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi se seuraavan kertaa. Moi moi ja oikein hyvää illan jatkoa.